Tässä takanani on kastepuu, joka muistuttaa meille siitä, että meidät on liitetty Jumalan perheväkeen. Jumala on kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Hän kutsuu meitä yhteyteensä ja hän kutsuu meitä myöskin toistemme tyköä. Jumala rakastaa yhteisöllisyyttä. Jumala kutsuu meitä yhteyteen rakentaakseen meitä kirkkona ja seurakuntana. Meitä eri-ikäisiä, erilaisia ihmisiä hän liittää yhteen. Sitten Jeesus nousi aterialta, riisui viittansa ja kietoi vyötäisilleen pellava liinan. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan. Rupesi pesemään opetuslastensa jalkoja ja kuivasi ne vyötäisillään olevalla liinalla. Miltä sinusta tuntuu, kun sinun jalat pesti? Oudolla. Opetuslapset, miltä teistä muista tuntui, kun Jeesus pesi teidän jalkanne? Silmiä avaavalta. Jännältä. Kummalliselta. Ihmeelliseltä. Pestyään heidän jalkansa, Jeesus puki viitan ylleen ja asettui taas aterialle. Hän sanoi heille, ymmärrättekö te, mitä teille tein? Ymmärsin nyt paremmin tasa-arvon tarkoituksen. Ymmärsin sen, että johtajatkin arvostaa ihmisiä. Ymmärsin, että kaikki ihmiset ovat samanarvoisia. Ymmärsin sen, mitä Jeesus kertoi meille ihmisten auttamisesta. No niin, ja me ollaan nyt täällä seurakunnan alasalissa. Tiepiiri-iltaa ollaan vietetty ja ihmetellään tätä elämän kulkua ja tajutaan, että meidän seurakunta täyttää nyt tänä keväänä 100 vuotta. Ja sen innotuksen varassa minä ajattelin kysyä teiltä tiepiiriläiset, että kertokaapa kuulijoille ja katselijoille, että mitä teille merkitsee kuulua seurakuntaan ja osaa seurakunnan jäseniä. Seurakuntaan kuuluminen merkitsee niin kaikkea sitä, että muun muassa Jumalan palveluksessa ehtoollisella käyminen, leivän murtaminen, niin siellä on samanhenkiset ihmiset, tulee se hengellisyyden yhteys ihmisten kanssa ja myös seurakunnan eri tilaisuudet, kuten tämä tiepiiri, niin täällä kokoontuu sitten samanhenkiset ihmiset ja pääsee jakamaan ajatuksia ja näkemyksiä ja se on se kaikkein vahvin itselle, että kuuluu seurakunta ja pääsee niin sanottuun omien piiriin ja omien seuraan sitten. Kiitos Ville. Ja muut rohkelikot, nyt saa aukaista sanaa se arku. Tuttu ja turvallinen viedämään seurakunta, tutut työntekijät ja tutut paikat ja mukava olla seurakunnan jäsen. No niin, onko vielä jotakin rohkaisun sanoja kaikille kuulijoille ja katselijoille, että Vieremän seurakunta on kuitenkin 100 vuotta vanha yhteisö kohta ja mitä se voi tarjota ihmiselle? Uskon elämistä todeksi ja sen ne juhlahetket siellä kirkossa sunnuntai, Jumalan palvelukset ja ehtoollinen. Ja sitten arki on arkea ja sitten on nämä juhlahetket. Ja usko on aina elämässä mukana, mutta kirkossa olemme siellä yhteydessä toisiin. No nyt me ollaan tässä
Annin kotona. Anni on meidän seurakunnan vanhin seurakuntalainen. Kerroppas, kuka sinä oikein oot? Anni Kouvolainen. Minkäs ikäinen sinä oot? 90. Täätin perjantaina 99 vuotta. Justiisa. Elikkä Anni, sinä oot nyt sitten niin kuin vuoden nuorempi kuin Vieremän seurakunta. Niin. Vieremän seurakunta täyttää toukokuussa 100 vuotta. Jaa. Mitäpä ajattelet siitä, että sinä oot melkein yhtä vanha kuin Vieremän seurakunta? No vähän niin kuin on ylpeä, että minäkin itse asiassa kohti on päällä. Ihan totta, ja se kertoo sinusta, että sinä oot oikeasti vielä niin kuin paljon mukana tässä elämässä, että sinä hoidat omia asioita vielä ihan itse. Kyllä hoidan, ja tietysti kappareissut kun kyyn vain suonne. Justiisa, ja laitatko sinä itse ruokaa? Itse laitan ruuat ja lämmitän huoneet ja... Justiisa. Ja... Käympä hakemassa halakokuormanni. Vielä, niin se pitää vähän niin kuin sinun fyysisenkin kunnon yllä, että liikut. Ei. Kyllä. Ja käyn kerhossa, käyn silloin kun niitä pidetään. Ihanaa, että sillä tavalla haluat hoitaa mieltäkin. Kyllä. Kyllä, se on tosi tärkeää, että pystyy niin kuin näkemään muita ihmisiä vielä. Kyllä. Kyllä. Ja tykkäsin paljon, että kävis ihmisiä, kun nyt on tämmöinen tämä aikakas, että ei sitä paljon saa liikkua. Niin. Kyllä. Toivotaan ja rukoillaan, että se, tämä on väliaikaista, tämä semmoinen, niin. Että täytyy nyt vähän pitää rajaa. Kaikkein parasta. Kyllä. Kerropa Anni, että mitkä asiat tekee sinun mielen iloiseksi? No tietysti, kun kaikki on hyvin ja hyvää sen verran kuitenkin niin hyvä terveys, että pystyn olemaan yksin. Ja sinua on laitettua ruuat ja lämmitykset ja kaikki semmoiset. Niin, että se arki tekee mielen iloiseksi, niin. Kun se toimii ja pelittää. Niin, ja tuntuu on silloin mukavalle nousta aina ylös, kun tuntuu, että minä vielä pystyn nousemaan ja lähtemään. Justiisa, hyvä. Mitä ajattelet, Anni, että mikä on sinun pitkän iän salaisuus? Että voiko sitä ajatella, että mitkä asiat on vaikuttanut, että sulla on pitkä ikä takanakin? No, sitä ei ymmärrä itse ainakaan mitään, vaan luoja on minun puolella ollut, että on niin terveellä olla. Kyllä. Miten sinä hoidat tuota sinun mieltä, kun se on kuitenkin noin valossa ja tuommoinen myönteinen? Sitä pitää aina vaan ajatella päivä kerrallaan. Justiisa. Että aamu tullut yön jälkeen ja tuossa sitten aamusilla, että no, minä pääsisin tuossa iltaan asti. Kyllä. Kerrotko vielä Anni tässä, että onko sulla lempivirttä, mikä voitaisiin laulaa yhdessä? No, mikä se on se kiitos? Kiitos virsse, on jokin tuolla semmoinen, josta minä aina olen laulettu tuon nimäätän kanssa, kun se käy. Justiisa. Oliko se muuten se kiitos sulle Jumalani? No se. No sehän oli se virsi 341. Niin, sitähän me lauletaan sitten. Paljon onnea Jumalan siunausta, Anni, sinun elämään ja onnea sinun 99-vuotis syntymäpäivän johosta, että täytit sen tosissaan perjantaina. Kyllä. Kirkkomme kaikkein pyhin paikka on suoraan edessäni. Näemme tässä meidän Vieremän seurakunnan alttarin. Siellä on kynttilät loistamassa, muistuttamassa rukouksesta. Pajunkissat kertovat uudesta elämästä näin pääsiäisen aikaan. Krusifiksi kertoo meidän Herrastamme Jeesuksesta, Kristuksesta ja hänen työstään Golgatalla. Ja minulle on opetettu, että palvelu lähtee alttarilta. Me voimme käydä täällä alttarilla ehtoollispöydässä hakemassa matkaevästä Jumalalta. Hän palvelee meitä ehtoollisen yhteydessä. Hän antaa meille anteeksi meidän rikkomuksemme ja antaa uutta
voimaa ja uutta luottamusta jatkaa matkaa hänen kanssaan. Kauan sitten eräs mummo kertoi minulle täällä vieremällä, että hän näki kerran semmoisia valon säteitä, kun luettiin Raamattua ja rukoiltiin, niin niitä valon säteitä niin kuin jotenkin kimposi täällä alttarilla. Liekkö sade sielulintu silloin lentänyt, pyrähtänyt alttarille, vai olikohan ne kenties enkeleitä? Kuka tietää, mutta heillä on suora pääsy Jumalan valtaistuimen eteen. He palvelevat Jumalaa omilla taidoillaan ja lahjoillaan, niin kuin me ihmisetkin.